No niin, morjesta. Elikkä meillä olisi lauantaina 24. elokuuta täällä Kiuruvedellä Metsolassa metsämarkkinat. Ja pian vetonaaloinahan meillä on tubettajat Metsämani ja Puutukkuri. Lupasin tuossa jossain edellisessä videossa, että meillä olisi kovia sahatarjouksia. Ja nytpä olisi aika julkaista nämä sahatarjoukset. Eli pelisäännöt on semmoiset, että näitä ei postitella. Eli on pakko vaivautua tänne meidän myymälään. Tarjoukset on voimassa vain lauantaina 24.8. Eli koittakia järjestellä sillä tavalla, että pääsette tulemaan. Ja erittäin mieluusti sillä tavalla, että myyvään niillä varusteilla ja vermeillä, kun mitä ne on tehtaalta toimitettu. Että ei hirveästi ruvettaisi vaihtelemaan sinne sitä laippoa ja tätä ketjua ja tuota terreä ja tätä valjasta, koska se lauantai-päivä on meillä hyvin ruuhkainen, niin yksinkertaisesti vain ei ennätetä semmoisia vaihto-operaatioita tehdä, koska sitten toiset asiakkaat saa siitä kärsiä. Ja kun tiedän, että on kauempaa tulossa porukkata, niin jotta se sahakaappa onnistuu, niin tehkää mulle varraus sähköpostiin jouni.toppi@metsola.info. Niin voitte olla varmoja, että suotta sen sahan, ei tarvitse lähteä tyhjän takia ajamaan. Ja jos kaikki sahat on jo kerinyt männä, eli meillä on tietty kappalemääräinen erä kustakin tyypistä varattu sille päivälle, niin jos ne on kerinyt jo männä, niin me ilmoitellaan, että sori, nyt joudutaan myymään niin sanotusti ei oota. Mutta tarjoukset tullaan tässä, eli Husqvarna 550 XPG Mark 2 moottorisaha, 10 kappaleen erää. Tasarahahinta on 800. Sitten raivaussaha 545 FX Auto Tune. Niitä on 20 kappaleen erää ja hinta on 710 euroa. Sitten on Steelin MS201, 10 kappaleen erää, tasaraha on 600. Sitten Husqvarna 450 moottorisaha, 5 kappaleen erää, tasaraha 400, ja Husqvarna 445 moottorisaha, niitäkin on 5 kappaleen erää, tasaraha 350. Ja markkinapäivänä on tietysti kaikista kulutustarvikkeista, bensoista, ketjusta, teräketjuöljystä, viiloista on tarjouksia, eli kannattaa niitäkin hyödyntää sitten, vaikka ette sahaa ostaskaan, jos olette paikan päälle tulossa. Tässä lyhyesti kaikessa yksinkertaisuudessaan markkinapäivän tarjoukset. Ja kun tiedän, että jonkun katse on tuonne taustalle jo harhailut, niin meillähän on myös täällä lauantaina näytteillä varsin ainutlaatuinen taidekokoelma. Olemme saaneet sen lainaan yksityiseltä keräilijältä nimikkeellä Metsurin Morsian. Ja tässä on ehkä mallikoitu kuuluisaa Hamletin kohtausta, ollako vai eikö olla, siinäpä pulma. Ja Yrjö Jylhän suomennos kuuluu näin, tai alkaa näin. Ollakko vai eikö? Siinä pulma. Jalompaa onko kärsiä ja sietää? Kaik iskut, nuolet, julman kohtalon. Vai asein käydä tuskain merta vastaan? Lopettain kaikki. Kuolla. Nukkua. Ei muuta. En tiedä, pohtisiko tyttö näin
synkkiä syviä. Ken tietää, sitä voi tulla meille mietiskelemään, että minkälaisia ajatuksia taulu tai teokset kenessäkin inspiroi. Ulottuvaisuuksia voi löytää näistä monia. Ehkä kannattaa hiljentyä toviksi teosten äärelle. Voisin vaikka vinkata. Mutta tämmösiä juttuja Kiuruvedellä. Vankka huhu kertoo, että Metsämani ja Puutukkuri meinais tehdä poppareita. Katsotaan, minkälaisella sementtimyllyllä ne pojat ruppee niitä vääntämään. Vai ovatko keksineet jonkun muun kujeen, kenties viuhahtavat Kiuruveden torin poikki tai uivat täältä Lappeenrantaan tai laskeutuvat helikopterilla pajan katolle tai mitä mielikuvitus on nyt keksinytkään, sen saamme nähdä lauantaina. Eli 9:00 alkaen tervetuloa.